Kuules tyttö, sinä kuuntelet nyt minua ja sinä kuuntelet tosi tarkkaan. Kuule, Jorma kertoi minulle, että sinä olet ottamassa jonkun ukrainalaispakolaisen tänne. Voi hyvänen aika, mitä päähänpistoja nämä on. Eihän siitä tule yhtään mitään. Just kun siukin lapset lähti sinne Rodriguezin luokse sinne Ecuadoriin. Sinä teet vaan kaikki tämän rahan takia. Sinä olet niin itsekäs. Kyllä minä tiedän ja tunnen. Ja mitä tää sun pukeutuminen on siihen, kun sinä haluat niitä vaatteita lisää? Ja noi perukit, mitä nämä perukitkin on? No kun Beyoncé ja kaikki julkikset, Cher, Madonna, Kardashian käyttää. Voi hyvänen aika, voi taivas varjelkoon, minä sanon. Et sinähän voi vertaa itses mihinkään julkikseen. Minä en tiedä noit, minä en tunne muuta kuin Paula Koivuniemi. Ja sitten te nuoret tytöt valitatte, että kun teitä ahdistellaan ja raiskataan, kun pukeudutte kuin jotkut 5 pennin horatsut tonne ulos. Voi hyvänen aika, minä sano, halleluuja, anna minun kaikki